3, 2, 1, anna palaa. Hyvää huomenta. Tekstarin numero studioon tänkin aamun aikana on tuttu 17275. Ja jos haluat soittaa... Hei! Hei! Nyt taisi mennä sähköt! Mitä vittu? Joo, niin meni. Oota hetki, mä vähän selvitän. Meniköhän lähetyskin poikki? Joo, meni poikki nyt. Mä pikku hetki otan rauhaksi, vaan mä kattelen vähän. Hei! Nyt lähti generaattori päälle, niin ihan... Katsotaan, kohta ollaan taas eetterissä. Jaska, hei! Kauas tässä menee nyt vielä? Toimiks sun netti? En mä tiedä, Rimpalta tuli just tieto, että Teksti-TV:ssä on ilmoitettu, että Etelä-Suomessa on laajoja sähkökatkoksia ja nettikin pätki, mutta ei tiedä tarkempaa. Yritetään nyt ottaa ihan rauhallisesti vielä, että ollaan sitten heti eetterissä, kun sähköt palaa. No hei, mä käyn nopea vessassa, viittekö sä päästä? Hei, älä nyt yhtään lähde mihinkään, kun ei nää sähkölukot toimi, en mä saa päästettyä sua pois sieltä. Soitan talkkarilta tai jollekin. Sä voisit, Jaska, kyllä kohta hoitaa tänne sit jonkun bajamajan tai jonkun semmosen tähän studioon. Jaska! Lähit sä menee! Apua! Ei, mikä tää nyt on hätänä? Aivan kahvia. Maito on kyllä loppu. Me saadaan sut kohta pois sieltä kuutiosta, mä saisin vaksin kiinni. No ei tää tilanne kyllä tässä nyt yhtään parane. Mun on oikeesti pakko soittaa tarhaan ja mennä hakee lapsi sieltä hoidosta. No Minna, täs terve. Joo, no täällä on ihan sama tilanne. Niin, mä ajattelin, että jos mä sitten tuun... Haloo? Haloo? Joo, ei nyt kaikki meni pimeäksi, mullakaan ei oo... Jaska! Mitä? Jaska, mitä helvettiä siellä tapahtuu? Häh? Mitä? Jaska, ei tosta tajua yhtään mitään. Jaska, nyt on semmonen juttu, että sä hoidat mut ulos täältä. Mulla on puhelimen laturi ensinnäkin sillä puolella. Mä en oikeesti kuule sua.